Moi, tänään me pelataan golfia. Meillä on 3 rataa. Okei. Oli muuten hyvä lyönti. Nice. Kuva. Ei tuo haittaa, oli niin. Käy. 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 Oli periaatteessa mitä mä hain. Täydellistä, täydellistä. Ja käy. Käy. Lähellä. Kuva. No nyt ei sitä pitää. Käy. Ei voi olla. Nyt. Käy. Ja sisässä. Käy. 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 Ei! Eli nythän taitaa olla joku 3 lyönnin ero. Joo. Ja sitten käy. Ihan ok. Käy. Ei niin. Käy. Joo, hyvä. Mä ton hyväksyn. Käy. Jee. Ja sit Okko lähtee lyömään. Aika hyvä! Aika hyvä! Jes, oon iloinen. Käy. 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 Onko? Ei ihan. Kuva. Menee. Hyvä. Käy. Ja joo, jatkuu vieläkin. Käy. Ja joo. Ei ihan. Lasketaanko toi? Tää tippuu tästä, mutta Osuuko siihen? osuu se mun mielestä ihan pikkusen, mutta No sitten se lasketaan. mutta se voi vähän haittaa tota sun lyöntiä. Niin. Kuva. Kummakin. Käy. Sä et voi enää hävitä tää. Sitten uudestaan vaan. Toki tuot kenttää. Noin. Äijä, tuu kattoo tätä mun tätä paikkaa. Kuva. Ei edes niin huono. Käy. Mä yritin vaan saada tuolta pois. Joo. Kuva. Joo, hyvä oikeastaan. Käy. Hyvä. Pitää ottaa puolipäkkiä. Näytä niille. Kuva. Käy. Ja Okko tervo taas mestarille ja suoritus varmaan taaskin tulee. Mikä lyönti? Hyvä palauttamista. Come on. Käy. Voi, mä pistin, mutta Käy. Noin. Kuva. Käy.
Lyö. Tää on aika hyvä paikka lähteä lyömään. Mitä ruttaa? Kuva. Jee! Käy. Kakka. Koko. Käy. Haaka. Mutta käy. Aika hyvä oli. Käy. Käy. Ja halari. Moi! Äijä. Käy. Aika huono. Käy. Aika hyvä. Käy. Ei huono Mauna. Onko on superlähestyminen osa 3? Ja taas hyperlähestyminen. Ja taas hyperlähestyminen. Taas laukolla häksit päällä. Kuva. Jee! Käy. Aika hyvä. Käy. Oliko meillä mitään kauheaa? Kyllä tässä on jotain korruptioa. Käy. Toi ärsyttää. Käy. Noin. Kisa meni sun mielestä? No, kyllä se oli voitto. Voitto on voitto, mutta musta tuntuu, että Mielestä? No, kyllä se oli voitto. Voitto on voitto, mutta musta tuntuu, että vikakierros mä olisin pystynyt tehdä siinä paremmin. Se aloitus oli vähän huono, niin sitten se vähän niinku sen takia se meni aika huonosti. Mutta johtoasemassa niin onko Teru on the podium baby? No, sano vielä arvosana noista sun ekaasta 2 kierroksesta. Yksinkertaisesti täydellistä. Hyvä. Miten meni? No, aika surkeasti suoraan sanotusti. Vikakierros oli ihan ok, mutta eka 2 kierrosta, niin ei mitään. Meni ihan pastillisti. Osaisitko arvioida, mitä meni väärin ja mitä meni oikein? No ekassa 2 kierroksessa puttaaminen meni aika surkeasti, mutta vikassa kierroksessa meni ihan hyvin. Ja sitten oikein, niin... No ei mikään.